Jumala rauhaa teille kaikille ja tervetuloa tähän Raamattu tuntiin. Tämä opetus, minkä mä teille tänä iltana jaan, niin tämä on valmisteltu niin puolen toista tunnin jaksona, mutta mä yritän sen jakaa teille nyt 40 minuuttiin tänä iltana. Meillä kaikilla on ihmissuhteita. On semmoisia vanhoja, tuttuja, turvallisia, niin kuin Semmoinen vanha hansikas, joka sopii käteen ja se on niin mukavaa ja se on niin lämpöstä, mutta meillä kaikilla on myös sitten ihmissuhteita varmana ollut ja ehkä tälläkin hetkellä, jotka on vähän niin kuin uudet kengät jalassa, vähän hiertää ja ei niin kauhian mukavia ja turvallisia. Tänään me katsotaan vähän raamatusta eri ihmissuhteita ja niiden merkitystä. Katsotaan vähän eri henkilöitä raamatusta. Ramattu kertoo meille, että ihmistä ei ole luotu elämään yksin, vaan meidät on luotu toisten ihmisten yhteyteen. Eli yhteydellä on tosi suuri merkitys. Sarnaajan kirja 4.9-12 kertoo tästä. Siellä sanotaan näin. Kahden on parempi kuin yksin, sillä heillä on vaivannäystänsä hyvä palkka. Jos he lankeavat, niin toinen nostaa ylös toverinsa, mutta voi yksinäistä, jos hän lankeaa, ei ole toista nostamassa häntä ylös. Myös jos kaksi makaa yhdessä, on heillä lämmin, mutta kuinka voisi olla yksinäisellä lämmin? Ja yksinäisen kimppuun voi joku käydä, mutta kaksi pitää sille puolensa, eikä kolmisäikeinen lanka pian katkea. Ihmistä ei ole luotu yksin, vaan meidät on luotu yhteyteen. Se antaa meille suojaa, se antaa meille sisältöä meidän elämään. Mutta raamattu kertoo myös siitä, että meidät on luotu tulemaan omaksi itseksemme toisten yhteydessä. Eli uh, ihmissuhteet muovaa meitä, meidän persoonallisuuttamme, ja Jumala käyttää ihmissuhteita meidän kasvatuksessamme persoonallisuus, eli se, kuka minä olen tänä päivänä, kuka mä koen olevani tänä päivänä, niin siihen vaikuttaa. Se muodostuu kolmesta eri tekijästä. Eli se, kuka sä oot tänä päivänä, niin siihen on vaikuttanut perimä. Eli sä oot sun vanhemmilta saanut tiettyjä geenejä. Pojassa näkyy isänsä ja tyttäressä näkyy äitinsä ja isänsä. Eli me saadaan perimän kautta tiettyjä rakennusaineita meidän elämään. Mutta me saadaan myös ympäristön kautta, eli olosuhteet muovaa meitä. Se, se kulttuuri, minkä keskellä me on kasvettu, ne arvot, minkä keskellä me on kasvettu, ne muovaa meitä ihmisenä. Mutta kolmas asia, mihin me tänään juuri keskitytään, niin on ihmissuhteet. Eli ihmissuhteet muovaa myös meidän persoonallisuuttamme. Kaikki ne esimerkit, kaikki ne kokemukset, mitä me on toisilta ihmisiltä saatu, meidän lapsuudessamme ja koko elämän ajan, niin se muuttaa meitä, se vaikuttaa meissä. Siksi olen ottanut tähän teemaan joitakin tämmöisiä arkisia esimerkkejä siitä ihmissuhteiden vaikutuksesta meihin ihmisiin. Yksi tällainen esimerkki on leimasin, eli ihmissuhde on kuin leimasin. Meihin on elämän aikana leimat. Erinäköisiä leimoja, jälkiä, ja ne näkyy meissä tänäkin päivänä, sinussa ja minussa. Eli ihmiset ja ihmissuhteet jättävät jälkensä meihin aina. Ja lapsuudessa merkitys on tässä hirveän ratkaiseva ja, ja suuri, koska lapsuudessa luodaan koko elämän pohjaa. Sanotaan, että kolme ensimmäistä ikävuotta on ihmisen kaikista tärkeimmät. Silloin luodaan perustaa koko elämään. Voikin kysyä, että ystävä, mitä sinuun on leimattu? Mitä sinuun on leimattu sun lapsuudessa? Mitä sinuun on leimattu sun nuoruudessa, sun elämässä aikana? Millaisia sanoja sinuun on leimattu? Millaisia kokemuksia sä oot käynyt elämässä läpi? Millainen on ollut se ilmapiiri, minkä keskellä sinä oot elänyt ja varten? Millainen on se tunneilmasto, minkä keskellä sinä olet varttunut? Ne on leima, se on leimaa, se on jättänyt jälkensä sinuun ja minuun. Ja se vaikuttaa tänä päivänä siihen, ystävä, millaisena sinä koet tunnet itsesi. Millaisena sinä näet itsesi. Se vaikuttaa meidän itsetuntoomme todella paljon. Koetko sä tänä päivänä, että sä oot sellainen, sellainen ihminen, että siivet kantaa ja oot lintu, joka voit lentää vapaana tuolla taivaan pilvien keskellä? Vai koetko, että sä oot sellainen häkkilintu, joka tuntuu, että sun koko elämässä on ollut pelkkää niin kuin häkissä piipittämistä? Millaisia leimoja sinua on laitettu? Mitä sanoja sinua on laitettu? Onko ne ollut rohkaisevia, eteenpäin kannustavia sanoja, vai onko ne ollut sun läheisiltäni semmoisia alaspainavia, mitätöiviä sanoja? Sinun on leimattu erilaisia jälkiä. Meihin kaikkiin on leimattu hyviä ja huonoja jälkiä, koska, koska ja voi sanoa, että totuutta ja valhetta, koska ne meidän leimaajat ja olleet vajavaisia ihmisiä, niin kuin mekin ollaan tänä päivänä. Ja se leimaaminen, ystävät, jatkuu. Meihin vaikutetaan ja me vaikutetaan toisiimme tänä päivänä. Kun me ollaan suhteessa toisiin ihmisiin, niin me leimataan. Voidaan puhua rohkaisevasti, kannustavasti tai voidaan puhua mitätöivästi toiselle ihmiselle. Eli se leimaaminen jatkuu myös tänä päivänä. Se ei jäänyt sinne meidän lapsuuteemme. Voisinkin kysyä, että ystävä, millaista leimaa sinun on käytetty? Sinun on hyvä miettiä sitä, sinun omaa lapsuutta, niitä sanoja, sitä ilmapiiriä, missä sä oot kasvanut. Ehkä sieltä löytyy vastauksia siihen, millaiseksi sä koet itsesi tänä päivänä. Miksi sä tunnet näin, niin kuin sä tunnet tai koet, niin kuin sä koet. Mutta myös kysyä sitä, heillä, ystävä, millaista leimaa itse käytät toisiin ihmisiin tänä päivänä? Miten sä puhut toisille ihmisille, sun lähimmäisille? Näitä meidän on hyvä miettiä. Raamatusta löytyy esimerkkejä tästäkin. Otan yhden esimerkin. Toinen aikakirja, luvut 22-24. Siellä puhutaan kuningas Joaksesta. Hän menetti isänsä sodassa, koska hänen. Ja hänen mummonsa murhas hänen äitinsä ja lähisukulaisen sisaruksensa. Hän ei ollessa yksivuotias. Ja ylipappi Joojada otti hänet kasvatikseen, kasvatti häntä kuusi vuotta piilossa. Ja hän oli seitsemänvuotias, kun hänestä tuli kuningas. Ja hänestä tuli hyvä kuningas. Hän hallitsi hyvin niin kauan, kun tämä hänen kasvatti isänsä Joojada eli. Hän oli oppinut häneltä, saanut sisäistää, saanut hyviä leimoja elämäänsä. Ja hän oli hyvä kuningas niin kauan kuin tämä Joojada eli. Mutta kun Joojada kuoli, Raamattu sanoi hän, että hän uskoi Juudan tämmöisiä jumalattomia päämiehiä. Ja hänen tekonsa muuttui Jumalan silmissä kelvottomiksi ja huonoiksi. Eli leima, leima muuttui. Ja hänen ruvettiinkin lyömään toisen näköisiä leimoja. Jopa niin, että hän tappoi Sakarian, tämä Joojadan pojan. Hänen kasvatti isänsä. Voisi sanoa, hänen veli, oman velipuolensa käski kivittää, joka tuli tuomaan Herran sanaa hänelle. Eli meihin voidaan leimata hyviä leimoja, meihin voidaan leimata huonoja leimoja. Mutta tärkein asia, kun me ajatellaan sitä, että ihmissuhde on leimasi ja meihin on leimattu monia asioita, niin on myös muistaa ystävä Raamatun opetus siitä, että Jumala-suhde on leima sinne. Toinen korintolaiskirja 5.17, siellä sanotaan näin, siis jos joku on Kristuksessa, niin hän on uusi luomus. Se, mikä on vanhaa, on kadonnut. Katso, uusi on sijaan tullut. Jumala luo uutta, Jumala haluaa leimata meihin uusia, parempia leimoja, muuttaa meidän ajatusmaailmaamme itsestämme toisista ihmisistä. Toinen korintolaiskirja 3.18 sanoo myös ihanasti. Mutta me kaikki, jotka peittämättömin kasvoin katselemme Herran kirkkautta kuin kuvastimesta, muutumme samaan kuvan kaltaiseksi kirkkaudesta kirkkauteen niin kuin muuttaa Herra, joka on henki. Jumalan sanaa, Jumalan henki muuttaa meitä. Sä jos ajattelet, että sulla on niin, sinun on leimattu niin vaikeita asioita, et sä koskaan parannu, et sä koskaan pääse eteenpäin et omassa voimassasi, etkä omassa viisaudessa. Mutta Jumalan avulla, ystävä, sinä pääset eteenpäin. Jumala haluaa parantaa, hän haluaa tehdä uutta, hän haluaa muuttaa meidän vääristyneitä ajatusmallejamme. Hän on leimaaja, joka leimaa meihin elämää, toivoa, tulevaisuutta. Raamattu puhuu myös siitä, että ihmissuhde on Hiomakivi, se on muovaaja. Se ei ole ainoastaan leimaaja, vaan se on hiomakivi muovaaja. Me yksilöinä ja seurakuntana ollaan eläviä kiviä, me ollaan saviastioita, joita Jumala työstää muotoonsa ja käyttötarkoitukseensa. Esimerkiksi Jeremian kirja 18.1-6, siellä sanotaan näin. Minä menin alas savenvalajan huoneeseen ja katso, hän teki työtä pyöränsä ääressä. Ja jos astia, jota hän valmisti, meni pilalle, niin kuin savi voi mennä savenvalajan käsissä. Niin hän teki siitä taas toisen astian, miten vain savenvalaja näki parhaaksi tehdä. Silloin tuli minulle tämä Herran sana, enkö minä voi tehdä teille, te Israelin heimo, te lahden heimo, niin kuin tekee tuon save, tuo saven valaja, sanoo Herra. Katso, niin kuin savi on saven valajan kädessä, niin te olette minun kädessäni, te Israelin, te lahden heimo. Eli Jumala tekee tämmöistä muovausprosessia meidän elämässä, hio- ja muovausprosessia. Tähän prosessiin Jumala käyttää olosuhteita ja Ihmissuhteita. Sanalaskut 27.17 on kaikille tuttu sanalasku. Rauta rautaa hioo, ihminen toistansa hioo. Kuinka ihan varmana meillä on kaikilla, kaikilla kokemuksia tästä raamatun kohdasta? Haluan ottaa raamatun esimerkiksi tähän Jaakobin. Jokainen meistä tuntee Jaakobin raamatusta hän kasvoi Esaun varjossa. Hän oli äidin lellikki. Mutta huomaamattoman ja heikomman piti etsiä sitä isän hyväksyntää niin viekkaudella. Ja oikeastaan voi sanoa, että Jaakobin elämässä jonkun aikaa hän tällä viekkaudella selviski, mutta ei kovin pitkälle. Se tuotti vaikeuksia hänen elämäänsä, että hän kepuli konsteilla yritti päästä elämässä eteenpäin. Jumala lähetti ihmisen, Jumala antoi uuden ihmissuhteen Jaakobille, jonka kautta hän halusi vähän tehdä Jaakobissa työtä, muuttaa hänen luonteen piirrettään. Hän lähetti Laabanin. Oikeastaan voi sanoa, että Jaakob sai maistaa omaa lääkettään. Jumala salli Jaakobin elämää vielä kaksinkertaisesti kovemman petturin ja viekkaamaan ihmisen, kun hän itse oli, jonka kautta Jumala halusi opettaa. Vähän Jaakobille elämästä ja elämän lainalaisuuksista. Me tiedetään tässä prosessissa Jaakobista, eli joka nimi tarkoittaa pettäjää, niin tuli Israel, eli joka tarkoittaa Jumala hallitsee. Eli Jumala sai hallintavaltaa tässä prosessissa, hionta, muovausprosessissa Jaakobin elämässä. Ja ystävä ihan samanlaisessa prosessissa olet sinä ja minä. Kun me rukoillaan Jumalalta sitä, että Jumala auta, teet työtä, muuta minua, näet kuinka kärsimätön ihminen mä oon ja kuinka nopeasti mä aina sanon ja poltan päreeni ja muuta. Jumala salli, hän lähettää meidän elämään ihmisiä, joiden kautta hän haluaa tehdä sitä muovaustyötä meidän elämässä. Eli lähettää näitä laapaneita meille ja me ollaan ihmeissään sitten. Että eihän tämä herra näin pitänyt mennä. Mä rukoilin sulta tätä ja sä herra annoit mulle tätä. Mut Jumalalla on päämäärä. Syvempi päämäärä, mikä me monta kertaa inhimillisellä silmillä kyetään näkemään. Ihminen tarvitsee haastavia, rehellisiä, rak. Kaudellisia ihmissuhteita. Semmoisia ihmisiä, jotka uskaltaa sanoa meille, ei sen mitä me halutaan kuulla, vaan se mikä meidän tulee kuulla. Sellainen on todellinen ystävä, joka uskaltaa sanoa se sillä tavalla. Ei meidän korvasyhyy, vaan kun hän näkee, niin hänen päämääränsä on auttaa ja sanoa se, vaikka me poltetaankin hihamme monta kertaa näiden ihmisten kanssa. Mutta tällaisia ihmisiä me tarvitaan, jotka haastaa meitä, jotka on rehellisiä, rakkaudellisia ihmisiä. Todellinen ystävä ei kerro, mitä sä haluat tietää, vaan todella, mitä sun tulisi tietää. Me monta kertaa vähän ollaan kriittisiä seurakuntaakin kohtaan, kun kaikki tuntuu, että kaikki muut on niin vajaavaisia. Mä oon ainoa täydellinen seurakunnassa ja sitten me muutetaan seurakuntaa ja etsitään sitä sopivaa seurakuntaa, mistä se löytyy, se ei löydy mistään. Koska minä vajavaisena menen sinne aina sinne vadaavaisten toisten vajavaisten sekaan. Seurakunnan tehtävä on haastaa meitä. Seurakunnan ihmissuhteiden tehtävä on haastaa meitä. Seurakunta on saveen muovauspaja. Se on hiomalaitos, se on kasvatuslaitos. Jumala on sen siksi säätänyt. Erilaiset ihmiset, toimimaan toistenne kanssa, että meissä tapahtuu muuttumista, Jumalan mielenmukaista muuttumista. Jos kaikki on vain samaa mieltä, niin mitään ei tapahdu. Tarvitaan sitä erilaisuutta, tarvitaan rehellisyyttä, avoimuutta, rakkaudellisuutta toisia kohtaan. Seuraavaksi katsotaan vähän negatiivisempaa asiaa. Ihmissuhde voi olla myös kuoppa se voi olla hauta se voi olla supista ja se voi olla kasvun estäjä eli esimerkiksi liian huolehtiva tämmöinen liian dominoiva ihmissuhde voi estää ihmistä kasvamasta omaksi itsekseen ja estää itsenäistymisen omilla jaloilla seisomisen omilla aivoilla ajattelemisen Tästä taas raamatun esimerkki, tämä joka jo Joaksesta ja Joojadasta. Niin hieno pappi kuin Joojada olikin ja autto kuninkuudessa ja opetti hänelle paljon, niin ihan selkeästi on havaittavissa, että tämä Joojada määrätyllä tavalla esti joosta kasvamasta omaksi itsekseen. Eli itsenäiseksi johtajaksi. Kun Joojada eli, niin Joas oli riippuvainen Joojadan mielipiteistä. Mitä se sanoo? Mitä se nyt Joojada on mieltä tästä? Ja sitten kun Joojada kuoli, hän oli riippuvainen Juudan näiden vanhimpien mielipiteistä. No mitäs mieltä ne on? Häneltä puuttu se kyky ajatella itse, käydä sitä keskustelua Jumalan kanssa, tehdä itsenäisiä päätöksiä. Eli olla itsenäinen johtaja joskus tämmöinen vahva ihmissuhde niin voi olla supistaja. Mulla olisi tästä paljon omakohtaista kerrottavaa, mutta säästämiseksi en oikeastaan pysty siihen lähteä. Sen verran voi vaan kertoa, että mun isäni oli hirveän vahva ihminen. Hänellä oli aina mielipide kaikkeen ja hän oli aina oikeassa. Mä en uskaltanut kyseenalaistaa koskaan hänen mielipiteitään ja mun elämässä on ollut hirveän vaikea tehdä itsenäisiä päätöksiä, koska mun isäni aina kertoi mulle, kuinka mun tulee toimia. Mä huomasin, että mä väärällä tavalla opein turvautumaan ja turvaamaan toiseen ihmiseen. Jumala haluaa, että ihmiset, ihmissuhteet, ne on meille tueksi, mutta hän haluaa, että me turvataan häneen, ei liikaa kenenkään ihmiseen. Eli ihmissuhde voi olla tämmöinen kasvun estäjä. Yksi esimerkki myös siitä, että ihmissuhde voi olla tämmöinen supistaja estäjä on Ahab ja Iisepele. Ainakin mulle on tullut sellainen käsitys, kun on miettinyt tämä Ahab ja Iisepelin suhdetta. Niin tämä Ahab oli kyllä täysin jumalattoman vaimonsa vietävissä. Jotain kertoo tämä ensimmäinen kuningasten kirja 21 ja 7. Täältä löytyy. Niin hänen vaimonsa Iisepel sanoi hänelle, sinäkö olet käyttävinäsi kuninkaan valtaa Israelissa? Nouse ja syö, olkoon sydämesi iloinen. Minä kyllä toimitan sinulle israeliläisen naapotin viinitarhan. Voisi suomennettuna sanoa, että tuhannenkin ukkuko sä et saa mitään aikaa. Minäpä näytän, miten tämä asia niin, tehdään. Ja, ja Ahabilla oli ihan selkeästi mietti hänen suhdettaan esimerkiksi Eliaan, niin siellä oli semmoinen etsivä sydän, mutta tällä jumalattomalla vaimolla oli ihan selkeä negatiivinen vaikutus Aapin elämään, hänen jumalasuhteeseensa. Siksi sananlaskut 16.29 kertoo meille näin. Väkinvallan mies viekottelee lähimmäisensä ja vie hänet tielle, joka ei ole hyvä. Eli jo semmoinenkin sanaa suomalainen sananlasku, että huono seura, hyvää tavat turmelee. Eli kaikki ihmissuhteet ei ole meille hyväksi. Joillakin ihmissuhteilla on hyvin negatiivinen vaikutus voi olla. Ajattelen meitä uskovia. Mulle semmoinen hirveän vaikea asia. Toivottavasti mä osaan tämän oikealla tavalla tuoda, kun jotkut on ymmärtänyt tämän vähän väärinkin. Öö mulle vaikea asia ollut sen. Mä oon yrittänyt aina olla kaikkien paras kaveri ja kaikille mieleen ja, ja mä oon huomannut, että se ei toimi. Toisten ihmisten kanssa vaan on helpompi olla ja heidän kanssa tulee toimeen ja on sellaisia ihmisiä, joidenkaan ei oikein taho millään tulla toimeen. Sanot mitä tahansa, niin aina tahtoo, että sitä kukaasta tulee kakka. Ja sinut ymmärretään väärin ja ja taas on kauhia se, mitä se sanoo, ja nyt se Rahkola sanoo nuija ja näin. tuntuu, että voi kerta kaikki, että parempi, että olisi pitänyt suusa kiinni ja pysyisi kaukana, kun tulee aina väärin ymmärretyksi. Raamattu sanoo meille, löydän vaan täältä Raamatun kohdan. Jos mahdollista on, ja mikäli se teistä riippuu, eläkää rauhassa kaikkien ihmisten kanssa. Eli voisi sanoa, että aina ei vaan voi tulla toimeen oikein kunnolla kaikkien ihmisten kanssa, vaikka kuinka haluaisi. Mä oon oppinut ikhtiäni armahtamaan, että on ehkä ihan viisasta pysyä pikkusen kauempana joistakin ihmisistä. Siunata heitä ja olla ihan. Ol, pyrki olemaan kohtelias ja tekemään sen yhteistyö, mikä täytyykin tulla, mutta että ehkä on parempi pitää semmoinen pieni, pieni, väli siinä. Pitää niin omat rajat, että tässä on mun ja parempi, että ei kovin hirviästi olla tekemisissä. No, aviopuolisonkaan kyllä, kun on papi ja aamenet sanonut, niin se on kyllä haastanut ja siitä ei kyllä pääse mihinkään. Tätä täytyy vaan kasvaa, kasvaa ja venyä tällä alueella, mutta on myös paljon muita ihmissuhteita, joihin tätä voi, voi, niinkö, voi tätä raamatun kohtaa niinkö käyttää. Eli pitää pientä etäisyyttä. Joskus meidän oma ja viisaus ja tahto ja rakkaus ei riitä, on niin vaikeita ihmissuhteita. Meille. Tuntuu, että on vaikea siunata näitä ihmisiä, mutta muistetaan ystävä silloinkin, että Jumala tahtoo, Jumalan rakkaus, Jumalan viisaus riittää. Yhtä paljon kuin Jumala rakastaa sinua, niin hän rakastaa sitä sun veljeä sisarta, jota sun on äärettömän vaikea rakastaa ja siunata. Yhtä tärkeä hän on sinulle, hänestä on maksettu sama veren hinta. Muistetaan se, eli luovutetaan jumalan haltuun siunaten. Herra. Mä en oikein jaksa tätä ihmistä, mutta herra kiitos, että sinä jaksat. Herra, mä en oikein ymmärrä tätä ihmistä, mutta kiitos Jeesus. Sinä ymmärrät, siunaa häntä, tee Jeesus työtä. Kiitos, että Hän on sulle arvokas ihminen. Eli voidaan ottaa vähän etäisyyttä, mutta siunataan ei kirota, koska tämä ihminen on Jumalan veren hinta ja yhtä rakas kuin sinä, ystävä. Mutta joskus meillä on tosiaan on ihan lupaa ottaa pikkusen etäisyyttä toisiin ihmisiin. Mennäänpä eteenpäin sitten. Ihmissuhde on myös silta ja mahdollista ja voisi sanoa saarten välissä. Ihmissuhde voi olla ihana silta saarelta saarelle. Tässä Ihana raamatun esimerkki on Daavid ja Joonatan. He olivat ystäviä olosuhteista huolimatta. He tukivat, he rohkaisivat toisiaan. Vaikka niin kaiken inhimillisen järjen mukaan niin he olisi pitänyt olla toistensa suurimpia vihaamiehiä. Daavid oli uhka Joonatanin kuninkuudelle ja, ja taas Joonatan oli uhka sille lupaukselle, minkä Jumala oli Daavidille antanut, että sinusta tulee kuningas. Inhimillisesti ajatellen olisi pitänyt olla toistensa vihaamiehiä, mutta ei. He oli sydän ystäviä. Ja Joonatan on ihana. Jos sanotaan, että Vanhan testamentin ihanin mies minun mielestä, niin se on kyllä tämä Joonatan. Hän oli semmoinen Daavidin elämän mahdollistaja. Silta uuteen elämän tilanteeseen ja kasvuun. Hän auttoi eteenpäin ei, ei petannut itselle, vaan näki sen kuninkuuden Daavidissa, sen voitelun Daavidissa ja halusi tukea Daavidia eteenpäin. Mahtava mahdollistaja. Daavidin ja Joonatanin ystävyyssuhteessa, niin siinä on kyllä tosi semmoista ihanaa, paljon meille opittavaa. He oli tosi avoimia ja rehellisiä toisilleen. Davidista tuntuu, että Saul haluaa tappaa hänet, niin hän sanoi sen suoraan Joonatanille. Joonatan, sun isäs meinaa tappaa minut. Joonatan ei uskonut sitä aluksi, mutta sitten käytännöt näytti, että se on totta. Ja Joonatan oli rehellinen Davidille. Hän sanoi, että sitten kun sinusta tulee kuningas, niin siunaa mun sukuani, siunaa meitä. oli, oli rehellisiä. Hän uskalsi käsitellä kipeitä asioita ja vaikeita asioita. He luottivat toisiinsa. Sanalaskut 17.17. 17. Siellä sanotaan näin, ystävä rakastaa ainiaan ja veli syntyy varaksi hädässä. Sanalaskut 18.24 sanoo, häviökseen mies on monien ystävä, mutta on myös ystäviä, veljiäkin uskollisempia. Meillä on aivan liian vähän tämän ystävyyttä. Toistemme todellista tuntemista, toisiimme luottamista. Voidaan jakaa kipeitä asioita toistemme kanssa. Tässä on myös toinen mahtava raamatun esimerkki. Voisi sanoa että uudesta testamentista, en malta ottaa tätä, vaikka aika kuluu. Barnabas on mahtava esimerkki. Toinen apost apostolian teot 9 ja 27, en lue nyt sitä ajan säästämiseksi, mutta sielläkö Saulus oli tullut uskoon, niin kaikki pelkäs Saulusta. He pelkäs, että se on semmoinen petturi, se nyt haluaa saada vaan ihmissuhteet täällä vähän tietää, kuka on kukin täällä ja sitten ilmi antaa kaikki. Kukaan ei halunnut olla saulin yhteyksissä. Mutta Parnapas näki, että hei, se mitä tässä miehessä on tapahtunut, se on aitoa Jumalan työtä. Ja hän uskalsi tutustua Sauliin ja esitellä Saulin muille, seurakunnan jäsenille. Oli mahtava mahdollista ja parnapas rohkaisia Paavalin elämässä. Eikä Parnapaan rohkaisemiset ja mahdollista ja niin tähän lopuun, vaan toinen esimerkki on Johannes Markus. Se löytyy apostolien teot 15.37 sieltä Paavalille ja Parnapaalle tuli vähän sanaharkkaa Johannes Markuksesta, että mitä sen kaverinkaan tehdäänkö, pitäisikö se ottaa lähetysmatkalle ja ei. Ja Paavali oli sitä mieltä, että ei se kerran jo pettimiä, että nyt sitä ei oteta enää, saa lähteä maitojunalla nytkin kotiin. Mutta Parnapas näki, että tässä kaverissa on jotakin. Sitä, sitä pitää nyt rohkasta, sitä pitää tukea, sen rinnalla pitää nyt olla. Ja Parnapas ei halunnut luopua Johannes Markuksesta. Siinä menikin vähän Parnapaalla ja Paavalilla sukset ristiin ja vähän suunta oli eri, mutta kumpi oli oikeassa? Johannes Markukseen suhteen. Parnapas oli oikeassa. Meille jos olisi tänä päivänä Markuksen evankeliumia, mä uskon, jos, ei, jos siellä olisi kumpikin kääntänyt kelkkaansa tälle miehelle ja oikein nuhdellut ja lähettänyt kotia, että ei sinusta ole mihinkään. Mahtava raamatun esimerkki Parnapas, kuinka hän mahdollisti, hän rohkaisi. Raamattu kehoittaa meitä pitämään huolta toisistamme. Filippiläiskirje 2, 2-4 löytyy tuolta. Niin tehkää minun iloni täydelliseksi siten, että olette samaa mieltä, että teillä on sama rakkaus että olette sopuisat ja yksimieliset, ettekä tee mitään itsekkyydestä tai turhan kunnian pyynnöstä, vaan että nöyryydessä pidätte toista parempana kuin itseänne, ja että katsotte kukin, ette vain omaanne, vaan toistenkin parasta. Ei vaan omaa, vaan toisenkin parasta. Olla mahdollistaja. Kalatalaiskirje 6.2 puhuu siitä, että meidän tulisi kantaa toistemme kuormia. Eli ihmissuhteet on siltoja. Ja kysynkin ystävää sulta, että ootko sinä toisille ihmisille apu mahdollistaja? Ootko sinä sillan rakentaja silta vai ootko sinä muuri, joka rakennat muureja, ettei ihmiset pääsisi eteenpäin? vai siltoja, että ihmiset pääsee eteenpäin, pääsee kasvamaan Jumalan suhteessa. Mennään eteenpäin. Ihmissuhteet on myös Jumalan avun ja ilmestymisen kanava. Jumala valitsi maanpäällisen toimintansa pääasialliseksi kanavaksi ihmisen. Psalmi 115, 16 sanoo, taivas on Herran taivas, mutta maan hän on antanut ihmisten lapsille. Jumala puhuu, Jumala koskettaa, Jumala rohkaisee, auttaa toisten ihmisten kautta. Vielä tänäkin päivänä on nuo Jesaja 6 ja 8 sanat, ne on voimassa, ne on totta. Kuka menee, kenen minä voin lähettää, Jumala kysyy. Sinulta ja minulta, ystävä. Tästäkin löytyy raamatun esimerkki, David ja Apisai. Toinen Samuelin kirja 21, 15-17 kertoo Davidista. En lue tätä raamatun kohtaa nyt, kuinka hän sai voiton toisesta jättiläisestä. Hän oli kaikki muistaa sen ensimmäisen jättiläisen kohtaamisen. Hän sai voiton kivellä ja lingolla, uskon kautta yliluonnolliseen Jumalaa. Jättiläinen kaatu ja hänen henkensä säästyi. Mutta tämä toinen Samuelin kirja 21.15-17 kertoo siitä, että hän sai avun. Hän pelastui tältä toiselta jättiläiseltä hänen miekaltaan ystävän avulla. Hän olisi itse saanut surmansa, tämä jättiläinen olisi voittanut hänet, jos ei ystävä olisi tullut ja auttanut häntä ja pelastanut hänet siitä tilanteesta. Eli mahtava esimerkki siitä, että me tarvitaan. Jumala on antanut meille toisia ihmisiä avuksi meidän elämään. Kysymys onkin, ystävät, että ollaanko me kykeneviä pyytämään ottamaan apua vastaan veljeltä ja sisarelta. Mä oon itse omassa elämässä huomannut sen, että mun on paljon helpompi auttaa jotakin toista, kun mennä jonkun toisen luokse ja pyytää, että voitko sä auttaa mua. Mä mietin, että mistä se johtaa. Mä uskon, että meillä monilla on tämän samansuuntainen ongelma. Meillä on hirveän vaikea olla tarvitseva ihminen, apua pyytävä ihminen. Sitä on helpompi antaa kuin ottaa vastaan. Ja kuitenkin Jumala on valmistanut seurakuntaan ihmisiä auttamaan toisia, tukemaan toisia, olemaan mahdollistaria. Vielä viimeinen asia. Oikeastaan voisi sanoa, että se kaikista tärkein asia ihmissuhteista niin on se, että Jeesus on ihmissuhteidemme huippukivi ja kulmakivi. Jeesus sanoo, oppikaa minusta, olkaa minun seuraadiani. Miten Jeesus sitten toimii? Siitähän meidän tulee ottaa mallia. Jeesus kärsii meitä, Jeesus armahtaa meitä. Jeesus on pitkämielinen meitä kohtaan. Kun me katsotaan raamattua, kuinka Jeesus kohtasi ihmisiä, millaisia ihmissuhteita hänellä oli, kuinka hän kohtasi. Sieltä me saadaan mahtavaa esikuvaa, esimerkkiä meillekin, kuinka meidänkin tulisi kohdata ihmisiä. Kolossalaiskirje 13, siellä sanotaan näin. Pukeutukaa siis te, jotka olette Jumalan valituita, pyhiä ja rakkaita, sydämelliseen armahtavaisuuteen, ystävällisyyteen, nöyryyteen, sävyisyyteen, pitkämielisyyteen. Kärsikää toinen toistanne ja antakaa toisillenne anteeksi, jos kenellä on moitetta toista vastaan. Niin kuin Herrakin on antanut teille anteeksi, niin myös te antakaa. Mitä syvemmin me ymmärretään omaa raadollisuutemme, ja se, kuinka paljon me tarvitaan Kristusta, hänen mielenlaatuaan, että hän on meitä kohtaan armollinen ja pitkämielinen. Sitä enemmän me kyetään olemaan myös armollisia ja pitkämielisiä meidän kanssa veljiä sisaria kohtaan. Se on ihan täysin suhteessa siihen. Eli voisi sanoa suhteessa meidän synnin tuntoomme. Mitä syntisemmäksi, Jumalaa tarvitsevammaksi ihmiseksi me itsemme koemme, niin sitä helpompi meidän on myös armahtaa toista ihmistä. Efeselaiskirje 4.32. Etsi, mistä mä löydän tuolta. Olkaa sen sijaan toisianne kohtaan ystävällisiä, hyvää sydämisiä, anteeksi antavaisia toinen toisillenne, niin kuin Jumalakin on Kristuksessa teille anteeksi antanut. Niin kuin Jumala kohtelee meitä, kohdellaan mekin toisia ihmisiä tästä mahtava raamatun esimerkki on se, ne kaksi palvelijaa ja ne velaat, mikä löytyy sieltä. Jumalalta sai paljon anteeksi, aivan määrättömän summan. Ja sitten kun veljesisko oli muutama sata sen velkaa, niin oltiin kurkussa heti kiinni. Ei ymmärretty sitä, kuinka paljon oli itse saanut anteeksi. Siksi oli vaikea armahtaa kanssavelje ja sisarta. Me tarvitaan tässä jokainen meistä enemmän sitä Jumalan tuntemista, Jeesuksen sydämen tuntemista, että meidän olisi helpompi kärsiä toinen toistamme ja armahtaa, rohkaista, tukea toinen toistamme. Vielä muutama kohta. Jeesus on ihmissuhteiden yhdistäjä. Efesolaiskirjan 2.14-19. Tällä sanotaan näin, kun olette Kristuksessa Jeesuksessa olette te, jotka ennen olitte kaukana, päässeet lähelle Kristuksen veressä. Sillä Hän on meidän rauhamme. Hän, joka teki molemmat yhdeksi ja purki erottavan väliseinän, nimittäin vihollisuuden, kun Hän omassa lihassaan teki tehottomaksi käskyjen lain säädöksinensä. Luodakseen itsessänsä nuo kaksi yhdeksi uudeksi ihmiseksi. Teidän rauhan ja yhdessä ruumiissa sovittaakseen molemmat Jumalan kanssa ristin kautta, kuolettain itsensä kautta vihollisuuden. Ja hän tuli ja julisti rauhaa teille, jotka kaukana olitte, ja rauhaa niille, jotka lähellä olivat. Sillä hänen kauttaan on meillä molemmilla pääsy yhdessä hengessä isääntyköön. Vaikka tämä raamatun kohta puhuu Israelista ja pakanoista, kuinka Kristus on tehnyt, yhdistänyt, hänessä on yhdistetty kumpikin kansa, niin tämä kertoo myös siitä, että Kristus on tämä väliseinien poistaja myös meidän elämässä. Hän on rakentaja, hän on yhdistäjä, hän ei ole koskaan erottaja, hajoittaja. Hän rakentaa, hän yhdistää, hän poistaa esteitä ihmisten välillä. Se on hänen sydämensä meitä ihmisiä kohtaan. Filippiläiskirje 2.13 on rohkaisun sanaa, ystävä, meille kaikille, kun tuntuu, että kyllähän se nyt Jeesus ja kyllä nuokki, mutta en mä. Mä oon niin yrittänyt, ei tästä tuu mitään. Raamattu sanoo näin, sillä Jumala on se, joka teissä vaikuttaa sekä tahtomisen että tekemisen, että hänen hyvää tahtonsa tapahtuisi. Jumala haluaa tehdä muutosta. Jumala haluaa antaa voimansa, apuaan sinulle ja minulle. Meidän vaikeissa ihmissuhteissa me ei taistella yksin, vaan Jumala haluaa olla meidän kanssa. Pyhä henki, parakleettospuolustaja, asianajaja on meidän kanssa. Hän haluaa ajaa asioita, tehdä ne selväksi, tuoda yhteyden sen rikkomuksen tilalle. Eli Jumala on meidän kanssa, kun me halutaan pyytää häntä avuksi, turvata häneen. Hän haluaa olla sun ja mun kanssa. Vielä viimeinen. Asia ennen kuin lopetetaan. Mulla on tämmöinen kolmen teen ohjelma ihmissuhdeongelmiin. Olisi ollut vähän tarkemmin tuossa diassa siitä, mutta nyt sanon sen näin, koska meillä nyt ei ole dioja. Eli kolmenteen ohjelma, koska meillä kaikilla on näitä ihmissuhdeongelmia. Ensimmäinen tee tunnista ongelmaa. Eli Jumala haluaa, että me tunnistetaan loukkaantumisia, väärin ymmärryksiä mikähän nyt menikö sen jälkeen, kun keskustelin sen kaverinkaan, niin se aina välttelee mua. Sanonkohan mä jotakin väärin sille? Sanonkohan mä jotakin ikävästi sille? Tunnistaa asioita. Tunnistaa rikkinäisyyttä. Voi että aina, kun tuosta asiasta puhutaan, niin tuntuu, että mä menen ihan hajalla ja mä reagoin hirveän voimakkaasti. Mikä minussa on? Mikä minussa on? Minussa on jotain rikkiä. Eli tunnistaa asioita. Ei aina vaan laittaa toisteen syyksi, että no, se on sellainen ja tämä on tollainen. Ja kyllähän määkö, nämä muuttus nämä ihmiset. Lähtä tunnistamaan. Monta kertaa se ongelma löytyykin täältä omaan puseron sisältä, omasta sydämestä, omaan sielun rikkinäisyydestä. Sen jälkeen, kun me on tunnistettu, niin toinen tee on tunnusta ongelma tunnustaa itselle se oikeasti, että mä on rikki tietyiltä alueilta. Siksi mulla on ihmissuhdeongelmia. Mun ihmissuhteet ei kestä, koska minussa on tiettyä rikkinäisyyttä. Tunnustaa sitä loukkaantumista toisellekin, että hei, oot varmaan ihmetellyt, että on vähän ollut erilainen. Mä vei herneen nenään, kun sinä sanoit mulle niin, mitä sä tarkoitit sillä? Se kävi tosi kipeää mun sydämeen. Tunnustaa ongelma toiselle ihmiselle, Jumalalle, itselle. Ja kolmas asia, työstä ongelmaa. Eli etsitään apua, kommunikoidaan, puhutaan toisten ihmisten kanssa. Kun on, on sydän rikki, niin haetaan apua sielunhoitajilta. Tutkitaan, luetaan sieluhoidosta kirjallisuutta, pyydetään Jumalalta apua, Herra, paranna mua näillä alueilla. Mä oon rikki näillä alueilla. Herra, mä tarvitsen sun apua. Annetaan anteeksi, selvitetään asioita, annetaan anteeksi. Kolme teitä: tunnista, tunnusta ja työstä ongelmaa. Jumala haluaa antaa meille apunsa, hän on meidän puolella. Ei meitä vastaan. Hän on antanut meille ihmissuhteet, niin kuin me on käyty, niin ihanaksi rikkaudeksi, voimavaraksi meidän elämään, että me jaksetaan eteenpäin. Aamen.